tetas auki. Kolme pakettia. 3 asiaa tilasinkin, ei sen puoleen. No niin, nyt avataan nämä paketit ja katsotaan mitä nämä pitää sisällään. Tässä pitäisi olla kiinnikkeitä, jolla nämä saa kiinni tuohon pyörään. Tässä pitäisi olla kauko-ohjain. Niin kuin onkin. Ja sitten itse paketti. Tässä on tämä tabletti. Ensimmäistä kertaa näen tämän muuten, ei siinä mitään. Näyttää hyvältä. Tässä on joku suojakalvo päällä. Mutta muuten näyttää kyllä aika jämäkältä ratkaisulta. Täällä on kameraa, jos niitä tarvitsee. Tuntuu kohtuu painavalta. Tää taisi olla 500 grammaa tai jotain vastaavaa. Täältä löytyy lisää tavaraa. Tarra. Jee. Avaimia lukitukseen. Ruuvimeisseli. Kaapeli jonnekin. Ja sitten on tässä tämä teline, jossa on sitten kytkennät virtaan ja tuo kauko-ohjain tuossa. Ja sitten on tämä itse teline tässä, mikä tulee sitten toiseen telineeseen, eli tähän näin. Kun tässä nyt katselee tätä näin, niin aika isolta tämä näyttää, mutta kuitenkin sopusuhtaiselta. Että täytyy sitten tuossa asennuksen aikana tuijotella, että millä tavalla tämä sopii tuohon moottoripyörän ohjaamoon ja sillä tavalla nähdä sitten se käytettävyys siinä. Toki käyttöhän se kertoo sitten, mikä on käytettävyys tälle laitteelle. Laitetaan lasit päähän ja ruvetaan lukemaan ohjekirjaa ja muuta tarvittavaa ja sen jälkeen sitten kiinnittelemään, että palataan siinä asennusvaiheessa asiaan sitten. No niin, nyt on paketit avattu ja mä oon pikkasen kerennyt selvittelemään tämän navigaattorin ja asennuksen yksityiskohtia ja käydään ihan lyhyesti läpi näitä asioita. Pointtihan tässä on se, että tämä navigaattori kiinnitetään tämmöisellä kiinnitystelineellä, joka on siis tätä tablettia varten suunniteltu. Ja tämä kiinnitysteline sisältää muun muassa lukituksen, eli tätä laitetta ei tarvitse ottaa mukaansa, jos lyhyesti käy jossakin, mutta itse ainakin olen aina yöksi ottanut pois irtotavarat, vaikka ne olisi lukittaviakin, niin tuosta moottoripyörästä, ettei ne sitten lähde varkaiden mukana. Tässä on se hyvä puoli tässä telineessä, että tähän on tehty tähän uusimpaan versioon lukitus sekä tänne taakse että tänne sivulle. Et mulla pyörässä ainakin on tilanne se, että toi tuulilasi tulee tähän takalukon eteen, sitä on tosi hankala käyttää ja uskoisin, että tämä sivulukko auttaa siinä kohdalla. Ja muutoin tämä kiinnitys on kohtuullisen yksinkertaista. Tässä on vakio AMPS-reikäjako tässä telineessä ja se kiinnitetään sitten seuraavaan kiinnikkeeseen, joka on ehkä enemmän moottoripyöräkohtainen. Kannattaa katsella sieltä valmistajan sivuilta sitten, että mikä käy. Mulla on tämmöinen lisäkiinnike tai teline, mikä käy suoraan sitten tuohon moottoripyörään kiinni. Mä näytän sen myöhemmin. Ja tässä on apuna vielä tämmöinen pieni korokepala, joka tuo sen tämän tabletin tuon alkuperäisen moottoripyörän näytön yläpuolelle paremmin. Mutta katsotaan sitä sitten, kun on asennus menossa. Ja tässä kiinnitystelineessähän on
huomasin itse nyt tässä, kun tutkin asioita tarkemmin, niin tosi kätevä ajatus, että miten pysyy tämä navigaattori kiinni. Eli mun aikaisemmat navigaattorit, esimerkiksi ne Garminin navigaattorit, mitä mulla on ollut, niin ne luottaa aika pitkälle siihen, että on muovissa olevia aukkoja ja koloja ja muita reunoja, mitä käytetään hyväksi, mutta tässä on itse asiassa tuon ohjeenkin mukaan tämmöisiä 4 kappaletta tämmöisiä metallipinnejä. Nämä on ihan pikkusia metallipinnejä, joita käsketään valvoa sitten tuon ohjeen mukaan, että ne ei olisi vinoja eikä vääntyisi millään tavalla. Ja nämä metallipinnit kiinnittyy tässä tabletissa oleviin vastakappaleisiin, jotka pitää sitten tämän hyvin paikallaan. Ja se varsinainen lukitus tapahtuu sitten tämmöiseen lokoseen tässä näin. Eli uskon, että tämä pysyy kyllä melkoisessa rynkytyksessä mukana sitten tällä kiinnitysmetodilla. Tässä kiinnitystelineissähän on sitten tämä johtosarja. Tämä johtosarja on tämmöisillä vedenpitävillä liittimillä, moninapaisilla liittimillä. Ja sitten tämä varsinainen virtaliitäntä, joka tulee näiden johtojen kautta. Ja sen verran tuossa ohjeita luin, että siinä sanottiin, että käytetään ainoastaan punaista ja mustaa, eli plussaa ja miinusta. Tätä vihreätä ei vielä käytetä mihinkään, eli tämä on syytä sitten teipata sillä tavalla, että tämä ei osu tämä lanka mihinkään. Lisäksi tähän johtosarjaan kiinnitetään sitten tämä ostamani kauko-ohjain, jolla navigaattoria voi sitten säätää matkan varrella, eikä tarvitse irrottaa käsiä tuosta ohjaustangosta ollenkaan. Eli äärimmäisen turvallinen juttu. Katsotaan, miten tämä menee sitten kiinni tuohon noin, mutta pitäisi mennä kohtuullisen hyvin. Tässä käytännössä oli nämä kiinnitykseen tarvittavat asiat, ja tässä on mukana lajitelmaruuveja erilaisiin tarpeisiin ynnä muuta sellaista, niin katsotaan hetken päästä tuossa moottoripyörässä, että miten se lähtee se kiinnitys ja asentaminen etenemään. No niin, nyt katsotaan tässä moottoripyörän ohjaamossa, että miten se navigaattori tulee kiinni. Tässähän on ajatuksena se, että tämä oma näyttö jää tähän alemmaksi ja sitten se navigaattori tulee kiinni tähän näin. Tehtaalta tullessa tässä moottoripyörässä on peitelevy tämän aukon kohdalla, ja kun ottaa peitelevyn pois, niin sieltä paljastuu 2 apikojohtoa, ja nämä on virrallisia ainoastaan kun kytketään virta päälle, ja se on hyvä juttu tuohon navigaattoriin liittyen. Mulla oli tässä alussa Garminin navigaattori, ja mä ostin tämmöisen Husqvarna KTM muovisen telineen, ja tämä on ollut ihan ok, ainakin noihin kevyempiin navigaattoreihin, mutta tuohon DMD2 en uskalla tätä laittaa, koska tosiaan niin sen mukana ostin vähän jämäkämmän, eli mitä äsken näytin tuossa tuon rautasen kiinnikkeen. Mutta tosiaan tämä navigaattorin teline on tarkoitus kiinnittää tuohon johdot kiinni, ja yksi tenkkapoo tässä saattaa tulla eteen on se, että tuossa on aika monta johtoa ja kaapelia ja liitintä, jotka pitää mahduttaa tuonne lokoseen sisälle. Siellä on kyllä tilaa, mutta täältä tangosta pitäisi sitten tuon kauko-ohjaimen johto sujuttaa tonne, niin mä lähden tekemään sitä ja katsotaan, että miten se homma sujuu. Ai niin, tämä pyörä, tämähän on vähän raato vielä tässä näin, ei tämä mikään raato itse asiassa. Viikko sitten rupesin poistelemaan tästä noita katteita ja asennuksen helpottamiseksi ja muutenkin tämmöisiä pieniä huoltopuhistus- ja liittimien suojaustöitä lähdin tekemään. Eli tämä on vuoden 2023 Husqvarna Norden 901, jolla on jo ajanut 3-4 tuhatta kilometriä. Ja tykkään kovasti tästä pyörästä, mutta tämä tarvitsee sen navigaattorin, että pystyy sitten sorateilla surauttelemaan tuolla pitkin ja poikin.
Nyt on ohjain kiinni tässä. Tämä navigaattorin kauko-ohjain. Päätin laittaa sen tähän paikkaan. Tällehän on muitakin vaihtoehtoja. Tän voi laittaa toiselle puolelle tai sitten tämän kytkinsatelliitin tänne oikealle puolelle. Moni näyttää olevan sillä tavalla, että ne on täällä kytkinsatelliitin oikealla puolella, mutta mä yritän ekaksi tätä näin ihan sen takia, että tässä on helpompi navigaattoria sitten säätää. Nämähän on zoomauksia ja pannauksia ja valikkoissa liikkumista varten nämä painikkeet, niin voi tehdä sen ilman, että irrottaa kättä tästä kahvasta. Ja tämä siirtyi ainoastaan tämän verran tämä satelliitti ja kytkinkahva, eli ei mennyt hirveän paljon. Ja kytkimelle jää ihan kivasti tilaa kuitenkin, kun tässä on alkuperäiset kahvat, niin ne on tarpeeksi leveät ainakin mun kädelle. Ja sitten kaapeli on helppo reitittää täällä näiden muiden kaapeleiden mukana tuonne eteen ja katsotaan sitten mihin kohtaan se päätyy, että sen saa siististi laitettua. Aikamoinen nappulaviidakko, monihan ei tykkää tämmöisestä, että on kaikenlaisia nappuloita ja painikkeita, mutta nykyaikaisissa moottoripyörissä vaan sattuu olemaan niitä kaikenlaisia toimintoja ja vakionopeussäätöjä ja omia valikoissa liikkumisia, niin tämä tuo vähän siihen lisää. Mutta näin toteutettuna tämä häiritsee mahdollisimman vähän sitä ajamista, koska käsiä ei tarvitse kuitenkaan irrottaa, kun näitä painikkeita painelee. No niin, siinä se nyt sitten on. Jonkun verran meni aikaa ruuvien kääntämisessä ja kaapeloinnin tekemisessä, mutta kaikki onnistui kuitenkin lopulta ihan hyvin ja sain tuon kauko-ohjaimen ja sen kaapelin kuljetettua hyvin tuossa muiden kaapeleiden joukossa ja sitten se kulkee tuossa sivussa ja täältä maskin alta löytyi sitten semmoinen sopiva reikä, josta kautta sitten tämä kauko-ohjaimen kaapeli pääsee tuonne navitornin sisälle ja sitä myöten sitten tänne navigaattorille asti. Tässä navitornissa on tämmöinen tyhjä tila, tämmöinen kotelo, johon sitten tämä varsinainen navigaattorin jalka kiinnittyy. Ja täällä tyhjässä tilassa on ihan mukavasti tilaa tuolle kaapeloinnille ja niille liittimille. Ei mitään ongelmaa. Tämä navigaattorin jalka, mikä kiinnittyy tähän navitorniin, on kyllä tukeva ja taatusti kestää kaikki, mitä sille eteen tulee, mutta tämän heikko kohta voi olla tämä kiinnitys tähän itse navitorniin, koska tämä navitorni on muovia ja tässä on kiinnitys parilla ruuvilla ja se voi olla sitten se, mikä antautuu tulevaisuudessa. Toivottavasti ei. Tätä navigaattorin jalkaa voi säätää haluamalleen kulmalle. Se on hyvä puoli siinä. Ja nyt me sitten voidaan käynnistää tämä navigaattori ja katsoa, miltä se näyttää. Tuossa näkyy nyt sitten karttanäkymä tuolta 8-tuuman tabletilta ja se on ihan mahtavan kokoinen. Näkyy kyllä ihan tarkasti yksityiskohdatkin. Ja tällä kaukosäätimellä sitten pystyy tätä karttaa zoomailemaan ja panoroimaan ja painikkeilla pystyy tekemään erilaisia asioita tähän ilman, että tarvitsisi irrottaa kättä tästä kahvasta. Käyn sitten myöhemmin läpi tätä navigaattoria itsessään, sen ohjelmistoa, miten se toimii ja mitä se mahdollistaa. Ymmärtääkseni tämä navigaattori on
syntynyt tarpeesta käyttää jälkiä, eli tracks englanniksi. Ja tämä toimii erittäin hyvin siinä. Tuossa näytössä on muun muassa nyt Suomen TET-reitti, sen kaikki osiot, ja noita jälkiä voi lähteä sitten tuolla maastossa seuraamaan, jos haluaa. Ja tämä navigaattori osaa niiden jälkien käytön erittäin hyvin. Tässä on jälkien hallinta, tallennus ja kaikki muu mahdollinen täysin toimivaa. Tämä toimii myöskin kyllä ihan perinteisen navigaattorin tavoin, eli laitat osoitteen, mihin haluat mennä, ja tämä sen jälkeen ilmoittelee sitten käännökset ja kuluvat matka-ajat ynnä muut sellaiset. No niin, näin sain asennettua tämän DMD2 tablettinavigaattorin tähän mun moottoripyörään, ja niin kuin mä sanoin, niin aion tehdä jatkossa videoita, joissa mä käyn läpi tämän navigaattorin ominaisuuksia, miten tuota ohjelmistoa käytetään ja miten se toimii käytännössä sitten, kun tuolla ajellaan pidempiä tai lyhyempiä matkoja ja seurataan jälkiä tai kuljetaan reittejä. Toivottavasti tästä oli hyötyä sulle, ja laita tilausta tästä kanavasta ja klikkaa sitä kellonkuvaketta, niin saat ilmoituksen YouTubeen silloin, kun uusia pätkiä tulee. Palataanpa tien päällä. Moi!